Kuvittele vanha työpaja, hämärä valaistus, puunlastuja lattialla ja keskellä mestari veistämässä puukkoa. Hän on jäänyt keskittymään täysin puukon kasvonpiirteisiin. Hinkkaa täydelliseksi kulmakarvoja, silmiä ja huulia, vaikka koko runko on vielä täysin kesken. Sitten pysähtyy ja tajuaa. Ei hitto, huomenna tää pitäisi antaa jo asiakkaalle. Mitä väliä on täydellisellä kasvonpiirteillä, kun koko puukon runko on vielä veistämättä. Ja me tehdään tätä ihan samaa varsinkin sovelluskehityksessä. Jäädään hinkkaamaan jotain pientä yksityiskohtaa, kirjautumisnäkymän pikkunappia, sen varjostuksia, animaatioita, vaikka koko kirjautumistoiminnallisuus on vielä tekäämättä. Asiakas on tilannut kirjautumisominaisuuden, ei yhtä hienoa pientä nappia. Häntä kiinnostaa vain yksi asia. Pääseekö sovellukseen kirjautumaan? Toimiiko kirjautuminen? Joten tee se perusrunko, perustoiminnallisuus ensin valmiiksi ja hiero yksityiskohdat kuntoon vasta sen jälkeen. Muistatko vielä sen mestari keskellä vanhaa pimeätä puuvajaa? Nykyään hän tekee aina rungon ensin valmiiksi ja hieroo sitten vasta yksityiskohdat kuntoon.